aiheena Ravealan kakkossarjajoukkue. Joukkue lähtee rekrytoimaan uusia pelaajia tulevalle kaudelle. Saimme kaapattua Teron treenien jälkeen haastattelun nurkkaukseen. Siirrytään haastatteluun. No niin, hyvää iltaa. Olemme saaneet Tero Ravealan tänne haastattelun nurkkaukseen. Hyvää iltaa, Tero. Hyvää iltaa. Mitäs mietteitä sulla on ensi kaudesta? Ensi kaudesta olisi sellaiset hyvät tavoitteet, että porukka on aika hyvin jatkamassa, mutta vielä tarvittaisiin uusia pelaajia ensi kaudelle. Osa lähtee pois valitettavasti. Mutta minkälaisia tavoitteita meillä on ensi kaudella? No ensi kaudella varmasti tavoitteet olisi hyvä olla paremmat kuin tällä kaudella, eli mennään vähän pidemmälle vielä. Tietenkin kausi on tällä hetkellä kesken, mutta ei ennakoida sitä, mutta lähdetään siitä, että pelataan keväällä erittäin hyviä pelejä. Kyllä. No sitten, mitäs Tero, minkälaisille pelipaikoille me tarvittaisiin pelaajia? No meillä tällä hetkellä on sellainen tilanne, että pelaajpaikoille melkein jokaiselle tarvitaan. Meillä on osa on kysymysmerkillä vielä jatkamisesta että koulun takia, mutta lähtökohtaisesti ainakin passaria haetaan, keskaria haetaan, hakkuria haetaan, yleispelaajia haetaan ja liberoa. Mielestäni siinä oli kaikki. Kiitos Tero haastattelusta, vaikka valitettavasti emme saaneet tänään maskierausta järjestää. Haastattelussa kävikin ilmi, että pelaajia tarvitaan jokaiselle pelipaikalle. Lisäksi joukkueen nykyinen valmennus on jatkamassa myös tulevalla kaudella. Voit olla yhteydessä joukkueeseen joukkueen somen kautta tai suoraan Teroon. Uutisten loppukevennyksessä joukkueen kakkosvalmentaja Marko Pikkinen. Katsotaan, saako hän spagaattia ensi kauden aikana. Tällä kaudella on vielä hieman tavoiteltavaa. Näkemiin. Lähdetään kotia keittymään. Ja tässä on muuten Jaska. Jaska on tärkeä osa meidän joukkuetta, vaikka se on vähän lihonnut, ja vähän surullinen, mutta silloin kaikki hyvä. Se on oikein tseppaava yksi. Kiitos, hyvää yötä.